Miksi täällä menee juna keskellä autotietä? Voihan kiinni leikannut raktori sentään. Tämähän on suolasta. Ei taida ihan 20 heppanen moottori riittää tohon. Se on muuten Helsingin IFK:n kotihalli. Vartoppa kuule siihen, Tomi. Tämän pitäisi olla Sibelius-monumentti, mutta minusta tämä näyttää ihan raktorin pakoputkelta. Ihan selkeä Valmetti 705. Tämä oli kyllä vähän pettymys tämä Linnanmäki. Mie luulen, että täällä olisi enemmän näitä laitteita ollut. Tässä on 4 € kahvi. Se on 24 mummon markkaa. Säkkijärven lounaspirtistä saa eurolla kahvi. Meilläpä ei tää ois salefillari. Hei, mitä sä teet? No mä lähetän kaasis Säkkijärvelle. Mut ei täällä voi liftata. Hei, anteeksi. Tiedätkö vähän aikaa tätä kylkkää? Minun pakko käydä. Ai Landelle vai? No kyllähän tänään yksi mahtuu. Hyppää baby kyyti vaan. No niin, ei muuta kuin Säkkijärvelle sitten vaan. Let's go lehmät, tonnilla seisoo. Hei hei.